Onks sä mulle kiukkunen? Mistä sä oot mulle kiukkunen? Niin, onks sä mulle kiukkunen? Onks sä kiukkunen, papukaija poika? Ui. Meneekö Veikko kauppaan? Me käymään kaupas, me käymään kaupas. Miksi Minnan täytyy aina käydä kaupas? Me sinä käymään kaupas, me. Saat ostaa juustoa ja pähkinöitä. Tykkääkö Veikko juustosta? Veikko tykkää juustosta. Oi. Sieltä tulee kiukkunen papukaija. Niin. Ei Veikko oikeesti ole kiukkunen. Veikko on vaan vähän ihmeessä, että mitkä se taas mennään. Niin. Joo. Eikö sä kauppaa? Me kauppaa, me kauppaa. Sanoks sä terve? Sano terve. Terve.